Niin. Oi että. Tässä on ihan vieras ääni. Sä oot vähän ihmeissäsi. Ootko sä? Noin. Nyt voi ottaa vähän. Mites tätä niin pidetään? Ja vaihdetaan täältä. Jotenkin vähän jännittää, kun on niin pieni tyyppi ja niin arvokas tyyppi, että ei vaan pääretko. Jos vähän silleen ojentaa tai vetää niin. Jos haluan nälkä ja sieltä ei tule tarpeeksi, niin sinusta jutella. Niin kyllähän Ruurikaani oli aivan raivona. Niin, mutta en mä tiedä, ei voi täällä hirveästi. Se kiskoo ton 40 sillä niin ihan menee niin paljon kuin vaan antaa. Et sinun silmät tuli näkyy. Ne on vielä hyvin tummat. Taide, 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 taide. Taide siellä, taide täällä. Tiiriiriiriiriiri. Onko näin? Tälleen. Joo, nyt. Joo. Vähän Joo. Vähän isommat liivit, että jos on jotkut vaikka venyneet. Joo. Sitten se ei voi falskatakaan hirveästi, kun sitten se ei pysy se paine tai se niin aivan. Joo. Mutta mä tosiaan en nyt sitten ehtinyt näitä vielä testata. Niin. Mutta nämä on niinku ollut tämmöisessä jossain muumipopissa. Siellä pitäisi löytyä. Just. Ui. Otetaanko pois? Joo, ota. Jäädä se sieltä. Noin. Mä nappaan täältä. Näin. Vai Arvi? Kova tahti. Oi miten kova tahti. Joo, sä kasvat. Niin sä kasvat, kato. Joo. Ehkä se toimii sen takia just tollaisessa. Rakastanko se pitää mua hiuksista? Se on jotenkin liikuttavaa. Hänellä ei ole vielä sitä semmoista repimisvoimaa samalla. Minä vähän kuulin, että olisi semmoista Osma-nimeä. Niin. Onko se Osma? Koitetaan. Eikö te ryyhtäyttänyt Osmaan sitten yleensä? Joo, sä voit laittaa vähän pystyyn. Joo, pieni. Oi, vai yritys? Voi joku tuokitti ihan vauva. Niin mun nenäkoru tarttuu suhun. Niin. Osma, mitä se vielä saa tuosta lävistyksistä? Sulla on vielä mielipidettä. Aivan siis maidon tuoksu. Siis se oli ihan maitopöhläinen. Pieni videopätkä. Tätiyden onnea. Joo, ei meillä ole mitään hätää, Osma. Saisiko vielä puklua Osmalta? Älä se joo. Ota vähän aivoa jo. Nyt on.
Nyt on onni vaan mummalla eikä lapsilla ollenkaan. Tuliko haamitus? Tuliko Ennille haamitus? Juu, tuli. Nyt on mumma pulassa. Kun... Joo, lopulta. Mut sit mä oon niinku aikuisena olin vähän aikaa yhdessä niinku, mitähän mä, ensin hip-hoppia ja sitten housea ja sit aloitin se. Se tuntee se kiinnostavaa, kato, kun on toinen lapsi, kyllä vauvottaa ja tunnistaa lapsi. Joo, vauvoja kiinnostaa ne. Lapset eniten. Lapset on parhaita vauvoja. Joo. Yrittääkö se vähän muksauttaa kuulla? Oi. Herää 3-4 tunnin välein syömään. Niin. Ei sen tiheämmin. Niin. Ja nukahtaa helposti uudestaan. No yleensä joo. Sä voit olla ihan rentona, mä otan pienen videon.